tämän kerran, kun ollaan ravintolassa sitten, niin yritetään edes istua nätisti siinä pöydän ympärillä. Sitten mä en kestä sitä, kun te lähdette ympärillä juoksettelemaan koko ajan. Ja sitten ja semmoista niin kuin, kummallista levotonta olemista koko ajan. Mä en niin kuin, jaksa ollenkaan semmoista. Kotona kyse on koko ajan semmoista samanlaista. Ja sitten me pakko ollut niitä sipsejä syödä. Mäkin sanoin sulle koko ajan, että et syö niitä sipsejä. Sitten jaksat sitten ravintolassakin syödä, että ei, minun on pakko syödä niitä sipsejä tässä. Ne. Sitten minä ostan täällä älyttömän hintaisen kanakorin kuule sitä, mitä. Ja poika syö kaksi ranskalaista siitä koko korista. Sitten menee aivan hukkaan, menee nekin rahat äidiltä menee tuossa. Ja miten ruoka edes ranskalaista, missä voi syödä kasviksia? Minä yritän sanoa, että kasviksia. Kasviksia pojat ja tytöt, nyt syödään kasviksia. Mutta me syödään ranskalaisia. Mitä semmoista, kun lapsi tulee pelkästään semmoisia kävelevän ranskalaisia? Muutenkin tämä on niin raskasta koko ajan, kun koko ajan mun pitää olla äänessä tässä. Kun koko ajan pitää komentaa, että no ääni huuli. Koko ajan pitää komentaa, että raskasta. Mitä nyt jos kerrankin sais ensin tämän ruokailun hetkeksi edes niin kuin pienen hiljaisuuden, jos sais. Mut ei, koko ajan tuosta tauotonta veteliä koko ajan, kun molemmilla koko ajan suu käy tässä, niin pyöritään ympärissä aivan levottomana. Ei, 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 ja sitten tuijotetaan siinä, kun joutuu kuitenkin erilaiset amevat, kun mä aina saa kärsiä hävetä, mulla on hirveä jalokki tulee koko ajan, kun te ette saa olla koko ajan komentamassa siinä, että yrittäkää, mitä te takki päällä isuutte, minä otatte takipoit siinä, niin sirpeä, ei, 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 hävettää koko.